Tervehdys ihmiset ja oikein mahtavaa sunnuntai-aamua. Mä seison tällä hetkellä Turun katolisen kirkon edustalla ja mä olen menossa latinankieliseen messuun. Auringonpaiste on tänään niin hirvittävän kirkas, että oli pakko vähän se vaihtaa paikkaa, että mä en siristele koko tämän videon ajan. Mutta joo, tosiaan, tämä katolinen kirkko järjestää aina välillä latinankielisiä messuja. Ja mä haluan nyt tänään käydä sitten katsastamassa, että minkälainen se on täällä Turussa. Mutta ennen kuin mennään sisään ja mä pikkasen näytän teille, että miltä tuolla kirkossa näyttää sisällä, niin mä ensiksi pikkasen juttelen teille tästä, että minkä takia mä ylipäätään käyn kirkoissa, koska tää mun tämmönen kirkossa käynti on herättänyt ihmetystä täällä mun kanavalla ihan siitä lähtien, kun mä oon tämän kanavan aloittanut. Ja se herättää ihmetystä hyvin monenlaisissa ihmisissä. Ensinnäkin niissä, ketkä ei tykkää uskonnosta ja tosi monessa paikassa on kans ihan vuosia heitelty semmoista teoriaa, että mä oon detransitioitunut, koska olen tullut uskoa ja kaikkea tämmöistä, mikä by the way ei pidä paikkaansa. Et uskonnolla ei ole minkäännäköistä tekemistä, yhtään mitään tekemistä tämän mun detransition kanssa. Mutta sitten taas vastaavasti tämä herättää ihmetystä sit sellaisissa ihmisissä, jotka on uskovaisia. Ja sitten ne tulee tänne mun kanavalle ihmettelemään, että minkä takia mä teen asioita sit semmoisella tavalla, mitä he ei nyt sit ihan hyväksy itse ja näin päin pois. Jotenka puhutaan tästä nyt vähän sen. Mä jouduin taas vaihtaa paikkaa, koska autot tuli ajamaan tosta mun ohi, kun ne on menossa tonne kirkon sisäpihalle. Mutta joo, mä en oikein ole osannut selittää tätä kirkkojuttua sillä lailla, että tämä olisi oikeasti mennyt ihmisille sillä lailla kunnolla perille. Mutta mä nyt yritän taas tällä videolla pikkasen. Mutta jos mä nyt aloitan ihan ensimmäisestä asiasta, niin mä en ole uskovainen. Ja se syy siihen on se, että multa puuttuu semmoinen henkilökohtainen usko Jumalaan. Ja mulla ei ole koskaan ollutkaan semmoista henkilökohtaista uskoa Jumalaan. Ja vastaavasti mä en myöskään kaipaa sitä. Eli monet ihmiset mun kokemuksen mukaan, niin ne käy kirkossa ja ne on jollakin tapaa uskonnosmessissä, koska ne hakee semmoista Jumalan kohtaamista. Ja jotkut taas sit vastaavasti heillä on semmoinen kauhean iso tarve jonkinlaisen totuuden löytämiseen tai tämmöiseen. Niin multa itseltä nämä molemmat asiat, eli tämä tämmöinen kaipuu kohdata Jumala ja kaipuu löytää joku totuus, niin multa ne puuttuu ihan kokonaan. Mutta kyllä mä nyt sitten täällä kuitenkin käyn. Ja mä oon mun aikaisemmalla videolla puhunut siitä, että mä oon uskontonörtti. Eli mä keksin kuvaamaan itseäni sen sanan uskontonörtti, mutta jos mä yritän vähän tarkentaa, että mitä se pitää sisällään, niin mä olen aivan ennen kaikkea kirkkohistorianörtti. Eli mua kiinnostaa aivan hirvittävän paljon kirkkohistoria. Ja mitä kirkkohistoria on, niin se on kirkkoinstituution historiaa, eli sitä, että mikä on tämän koko tämän itse laitoksen se historia, mistä tämä on muotoutunut, minkälaisissa olosuhteissa tämä on muotoutunut, miksi se oppi on sellainen kuin se on, että mistä se on tullut, mikä on Raamatun historia, kun siis Raamattuhan on siis ihan oikeaa historiallista kirjallisuutta. Jotkut ihmiset tykkää sanoa, että Raamattu on sellainen tyhmä satukirja, mihin mä nyt en ota kantaa, että onko se vai eikö se ole, mutta se on historiallista kirjallisuutta, eli niin kuin Raamattua voi lukea, Raamatusta voi olla kiinnostunut ja Raamatusta voi saada jotakin irti ilman, että sulla on minkäännäköistä sitä semmoista uskonnollista vakaumusta, ihan vaan niin kuin siitä syystä, koska se on historiallista kirjallisuutta, eli se on syntynyt jonkinlaisessa historiallisissa olosuhteissa, jonkinlaisten ihmisten toimesta, ja sille on määräytynyt semmoinen asema, kun joka sillä on tässä instituutiossa, koska jotkut syyt, ja nämä on ne asiat, mitkä mua kiinnostaa. Ja tämä nykyinen kirkkoinstituutiohan on muotoutunut siis 2000 vuoden kuluessa, ja tämä meidän nykyinen instituutio, joka meillä on nykyaikanakin jäljellä, niin on suoraa jatkumoa tällaisesta historiallisesta jatkumosta. Ja sikana tulee ihmisiä koko ajan, kun ne on nyt menossa tonne kirkkoon. Tähän mun uskontonörtteyteen kuuluu kanssa tosi kiinteällä tavalla toi taidenörtteys. Eli mä oon harrastanut ihan koko ikäni, puhun siis tosi nuoresta asti, niin mä oon harrastanut kirkkotaidetta ja kirkkomusiikkia. Ja kirkkomusiikilla mä en tarkoita virsiä, vaan semmoista historiallista kirkkotilaan sävellettyä musiikkia, josta vanhimmat
on siis ihan jostain myöhäisantiikin ajalta asti. Ja monet sellaiset sävelmät esimerkiksi, joita varsinkin täällä katolisessa ja ortodoksisessa kirkossa niin toistellaan, niin monet ne sävelmät ja niiden sanoitukset on peräisin siis ihan siis tyyli jostain niin kuin varhaiskeskiajalta tai ehkä jopa myöhäisantiikista. Ja jos olet uusi katsoja täällä kanavalla, niin sulta on ehkä mennyt ohi se, että mä olen taidenörtti tai taidehomo, niin kuin mä tykkään sanoa, niin olen ollut koko ikäni. Eli mä oon piirtäjä, maalaaja, mä oon kirjoittanut omia tarinoita, runoja, kaikkea tämmöisiä. Ja mun kaikkein suurin yksittäinen inspiraation lähde mun koko ikäni, siis ihan lapsesta asti, on ollut kirkkotaide. Ja mä rakastan myös kirkkoarkkitehtuuria, jotenka kun mä menen kirkkoon, niin mä menen niihin usein pelkästään jo sen taiteen takia, koska mä koen kirkkorakennukset sillä kokonaisvaltaisesti ihan hirveän inspiroivina paikkoina, niin jo pelkästään semmoisesta niin kuin taidehomoilun näkökulmasta. Eli mulle siis kirkot on jo paikkoina ja rakennuksina semmoisia hyvin intensiivisiä paikkoja semmoisilla hyvin monilla erilaisilla tavoilla. Ja tämä mun kirkossa käyminen ilmentää paitsi tätä mun tämmöistä taideharrastusta, joka on siis todella iso ja kiinteä osa mua ollut aina, niin siinä samalla mä käyn yksinkertaisesti tutustumassa semmoisiin asioihin, joista mä oon kiinnostunut. Ja nyt mä viittaan tällä ihan erityisesti nyt tähän kirkkohistoriaan ja tähän mun kirkkohistorianörtteilyyn. Esimerkiksi mä oon ollut, tai mun mielestä on ollut ihan hirvittävän kiinnostavaa käydä esimerkiksi noilla katolisen ja ortodoksisen kirkon semmoisilla luennoilla ja sitten myöskin niillä semmoisilla niin sanotuilla informaatiokursseilla tai sitten katekumeenikursseilla, missä siis noi papit selittää sitä kirkon teologiaa ja tällaista, niin mä vaan yksinkertaisesti, siis mä vaan rakastan mennä kuuntelemaan niitä juttuja, koska toinen juttu, mikä olennaisesti liittyy tähän kirkkohistorian nörtteilyyn, on teologia, eli se kirkon oppi. Eli se, että miksi se kirkon oppi on sellainen kuin se on ja minkälaisissa olosuhteissa se on muotoutunut ja millä tavalla. Ja tämän tyyppisistä asioista voi olla ihan äärettömän kiinnostunut, vaikka sä et usko niihin juttuihin, koska tämähän on siis niin kuin kulttuurisesti ja historiallisesti ihan kauhean kiinnostava asia. Se, että mistä koko tämä laitos on tullut. Ja tämä on se, mitä mä usein käyn hakemassa täältä. Ja sitten, että kun mä menen osallistumaan noihin liturgioihin tai sitten messuihin, niin mä käyn siellä fiilistelemässä sellaisia asioita, joista mä oon kiinnostunut ja jotka on mulle tärkeitä. Ja nyt syy, että minkä takia mä tänään olen menossa tähän latinankieliseen messuun, johtuu siitä, että mä rakastan latinan kieltä. Mä oon aivan obsessoitunut latinan kielestä. Oon ollut siis tosi nuoresta asti. Puhun siis ihan jostain niin kuin lapsesta asti. Ja toinen mun semmoinen ihan mieletön intohimo on antiikin Rooman historia. Ja latinahan oli antiikin Roomassa se virallinen kieli, mitä siellä käytettiin. Ja kirkkohan on syntynyt antiikin Rooman valtakunnassa alun perin. Jotenka kristinuskon kirkkohistoria on samaan aikaan antiikin Rooman historiaa. Eli tässä niin kuin nivoutuu mun tällaiset monet intohimot yhteen tässä kirkossa. Jotenka totta kai mä haluan olla täällä. Tiedättekö, että kun sä niin kuin ymmärrät tämän mun lähtökohdan siitä, että minkä tyyppisistä asioista mä oon kiinnostunut ja miksi mä oon niistä kiinnostunut, niin kyllä sä sitten heti ymmärrät, että miksi mä käyn täällä kirkossa. Ja mä aion käydä täällä jatkossakin, vaikka mä siis tiedän, että on olemassa sellaisia ihmisiä, jotka on itse uskossa, jopa siis niin kuin hyvin intensiivisesti ja hartaasti uskossa, niin heillä on sitten usein ongelma sen kanssa, että joku mun kaltainen ihminen käy täällä mukana. Mutta mä oon nyt päättänyt olla välittämättä siitä, koska siis mulla on omat syyni nyt tulla tänne kirkkoon ja mä monella tavalla omalla tavallani rakastan kirkkoa ja mä en nyt halua välittää siitä, että jotkut ihmiset haluaisi ottaa sen multa pois. Mut joo, mennäänpäs nyt sisälle.
angelorum atque sanctorum turba, hymnum laudis tibi canimus, sine fine dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenius sunt caeli et terra, gloria tua, hosanna in excelsis. Mä tulin justiinsa messusta ja mä oon nyt tässä tämän kirkon sisäpihalla. Ja semmoinen fun fact tähän väliin, että tässä Turun katolisen kirkon yhteydessä on birgittalainen nunnaluostari. Ja tää on siis hirveän tämmönen huomaamaton koko tää paikka, että jos et sä tyyliin tiedä, että tää nunnaluostari on tässä, niin sä et huomaa tätä. Ja täällä on tämmönen guesthouse-tyylinen majoitus tässä paikassa. Että tänne voi siis ihan kuka tahansa tulla yöpymään ja täällä myös järjestetään noita tapahtumia, että jos kiinnostaa, niin kannattaa varmaan ehdottomasti tulla vilkaisemaan. Mä oon nyt kävelemässä tuolta kirkolta kohti Turun keskustaa. Meillä on tuolla kahvilassa tämän klubin, mun kanavan klubin miitti. Mut joo, fiiliksiä tosta latinankielisestä messusta. Siellä oleminen itse asiassa tuntui pikkasen erilaisilta kuin mitä mä olin kuvitellut. Että tällainen latinan kielen suurena ystävänä, niin olin totta kai ihan hirveän innoissani siitä, että tämmöisiä järjestetään. Ja mä jotenkin ajattelin, että mä ehkä viihtyisin siellä paremmin kuin tuommoisessa tavallisessa messussa. Mutta mä huomasin, että jotenkin kun kaikki luettiin sillai täysin vieraalla kielellä, niin siihen tuli semmoinen vähän sillai hassulla tavalla semmoinen teatraalinen elementti. Et musta vähän tuntui siltä, että tämä on niinku vähän liiankin tällaista teatraalista, kun siis latinahan, vaikka se nyt onkin mun mielestä ihan hirvittävän siisti juttu, niin kyllä se kuitenkin on kuollut kieli. Eli niinku ei kukaan niistä ihmisistä oikeasti puhu latinaa eikä ymmärrä sitä, vaan kaikki vaan luki siitä paperista. Ja niin se tuntuikin sitten ehkä sillain, että kyllä mä nyt tykkään siinä suomenkielisessä messussa sit kuitenkin käydä enemmän. Jollekulle tulee ehkä mieleen miettiä, että oliko sitä vaikea seurata, että tuntuuko se niin kuin tosi jotenkin vaikealta tai hämmentävältä, niin mä oon tosiaan harrastanut näitä latinankielisiä juttuja siis tosi nuoresta asti. Eli mä tunnen monet noi tollaset pätkät, mitä siellä messukaavassa on, kun siis jos et tiedä kirkoista yhtään mitään, niin noi messuthan noudattaa semmoista tietynlaista kaavaa. Ja jos sä tarpeeksi paljon käyt tuollaisissa kirkollisissa tapahtumissa, niin sä opit tunnistamaan ne kaavat. Et vaikka sä et muista niitä ulkoa, niin sä muistat sieltä tiettyjä elementtejä. Ja sitten sen avulla sä pysyt aina perässä, että mitä tapahtuu. Ja toihan noudattaa nyt sitä, tai toi latinankielinen messu noudatti sitä tavanomasta messukaavaa, mutta siellä ne pätkät, joita siellä käydään läpi, niin oli vaan latinaksi. Elikkä sen kaavan kautta sä tiedät, että missä kohdassa mennään. Ja tosiaan mä oon harrastanut tosi nuoresta asti näitä latinankielisiä juttuja, niin mä osaan sieltä pitkät pätkät ulkoa. Ja mä tunnistan niitä fraaseja ja mä osaan myös lausua ne. Jos oot uusi katsoja täällä kanavalla, niin mun isä on tosiaan teologi. Et mä oon hänestä puhunut täällä aikaisemmin joskus, tai no itse asiassa siitä on aika kauan, kun mä oon hänestä puhunut. Niin mä oon jo siis lapsena oppinut monia tämmöisiä kirkkohistoriaan ja latinan kieleen ja kirkkomusiikkiin liittyviä asioita mun isältä. Koska mun isä esimerkiksi teki sitä, että kun se chillaili himassa, niin se saattoi esimerkiksi vaan kuunnella kirkkomusiikkia, joka on siis latinankielistä. Eli hän kuunteli sitä latinankielistä historiallista kirkkomusiikkia. Niin mä oon sen takia sieltä oppinut niitä säveliä ja fraaseja, ja mä osasin laulaa ne siis ulkoa jo varhaisteininä. Jotenka mulle ei ole millään tapaa vaikeaa seurata tuollaista latinankielistä messua. Ja ne tosiaan antoi sit siellä semmoisen paperin, jossa oli se koko kaava kirjoitettuna. Eli vaikka sä nyt et tietäisi tällaisia asioita, mitä mä tiedän, ja haluat silti mennä latinankieliseen messuun, niin sä pystyt kyllä seuraamaan sitä. Kun sä sit vaan kuuntelet, että mitä ne muut puhuu, niin ei se ole vaikeaa sit ääntää sitä latinaa sit lopulta. Mutta oli ihan letkeetä, että menisin uudestaan, että vaikka se nyt tuntuikin sillai pikkasen teatraaliselta, niin kyllä tällainen, tiettäkö,
antiikin Rooman ja kirkkohistorian ihan jäätävänä ystävänä on vaan pakko fanittaa sit kuitenkin lopulta, niin kyllä mä varmaan menen vielä uudestaan. Noita ei järjestetä kauhean usein. Et muistaakseni kerran kuukaudessa on täällä Turussa. Ja se on tosi aikaisin aamulla, että 9 aamulla jo. Ja sitten heti sen perään on toi ruusukon lukeminen, mikä siis tarkoittaa katolista rukousnauhaa. Niin heti sen perään on se ruusukon lukeminen ja sitten on... Ja sitten heti sit ruusukon perään on toi suomenkielinen päämessu. Mutta musta nyt tuntuu, että mä en nyt jaksanut enää niitä käydä kuuntelemassa, niin mä lähdin nyt sen takia jo pois ja haluan nyt mennä kahville. No niin, muut tuli paikalle ja me aloitetaan nyt kivasti lounaan syöminen tässä, mutta kukaan ei halua olla mun vlogissa, niin mä en nyt pistä ketään sanomaan mitään. Mä lähdin nyt Meetistä ja mä oon matkalla kotiin. Mulla ei nyt muuta enää tällä videolla. Kommentoikaa tonne alas, että minkälaisia asioita kirkko sulle edustaa tai minkälainen merkitys kirkolla on sun omassa elämässä, niin jatketaan keskustelua tuolla kommenteissa. Nähdään taas. Moi moi!